Mieli halajaisi jo kovasti ulkokiville, mutta ulkona paukkuu pakkanen, joten on hyvä hetki kotikiipeilysessiolle. Lämmittelyksi pari kierrosta traversea ympäri seiniä, ja kun lämmittelyt on lämmitelty, on aika siirtyä tekemään uutta reittiä. Tähän halusin tehdä ongelman, joka menisi tästä 15 asteen hänkältä tänne kattopalkkiin ja tätä kattopalkkia toiselle puolelle. Tässä hänkällä olevat krimpit on ihan hyviä, hieman inkatteja, 2 sentin listasta vuoltuja, ja näistä on aika hyvä vetää. Jalkaotteet on tällaisesta puolipyöreästä listasta tehtyjä, ja ne vaatii suhkot aktiivista jalankäyttöä, jotta kenkä ei lipsahda näiltä otteilta pois. Tässä kattopalkissa olevat otteet on myös puolipyöreä listaa, ja ne on aseteltu niin, että peukun puolella ei ole mitään, vaan sillä joutuu puristamaan tästä palkista. Tämä alku reitistä on suhkot helppo, tässä ei sen kummempaa ole, mutta kruksi kohta on, miten päästä tästä eteenpäin. Pintsit, jotka tuntuivat edellisessä sessiossa tosi raskailta, oli nyt jo kohtuu helppoja kiivetä molemmin puolin. Mukava huomata, että jotakin edistystä on tapahtunut, ja seuraavaksi tähän on hyvä tehdä jotakin eliminaattivaihtoehtoja. Sitten oli hyvä hetki siirtyä toiselle hänkälle, mutta olin jo unohtanut, kuinka piukka tämä ensimmäinen muuvi tässä minulle on. Tämän puolen hänkän näitä pintsejä minulla ei ole mitään mahdollisuutta kiivetä muuta kuin oikea käsi edellä. Se on kuin ihan maksimi, mikä tossa pystyy. Sitten halusin tehdä yhden vähän helpomman sit-startti-reitin lämpäksi tähän seinälle. Ja tästä tuli ihan hauska. Tässä oli kun yksi jalkaote ja tämä kulmakohta täytyy smeerata seinää pitkin. Sitten tästä vuolu 6A plussan istumalähdöstä
Halusin tehdä vaikeamman version, jossa tuo toinen ote on eliminoitu ja täytyy vetää suoraan tuonne pieneen krimppiin. Se tuntui melko hankalalta aluksi, mutta pienen punkaamisen jälkeen tähänkin löytyi sitten oikea asento, miten tuon muuvin saa tehtyä. Vielä päivän viimeinen yritys tähän uuteen reittiin, mutta niin kuin kaikki edellisetkin yritykset, tämä viimeinen muuvi jää tekemättä. Tätä huukkia ei saa pysymään. Pari päivää myöhemmin otin hyvät lämmöt ja päätin palata ongelman pariin. Heti aluksi huomasin, että alku tuntuu nyt jo paljon kevyemmältä, mutta tarkkana saa olla, ettei reitiltä lipsahda pois. Mutta jälleen tämä sama kohta, viedä kädet tuonne viimeiselle otteelle, osoittautui yhtä hankalaksi. Tässä on se ongelma, että kun tuon oikean jalan yrittää tuoda tuohon heel hookiin, sitä ei saa kunnolla laitettua siihen, vaan varpaat ottaa kiinni kattoon. Minulla myös lähtee kroppa kiertymään tätä oikeaa jalkaa tuodessa, enkä saa kunnolla painoa siihen huukille. Sitten vihdoinkin yritin jotain hieman muuta. Tässä jalat pääsevät irti, mutta tuon molemmat kantapäät yhtä aikaa, jolloin saan naulattua tämän viimeisen muuvin. Tässä yrityksessä huomasin vielä sellaisen mielenkiintoisen jutun, että mikäli en tuo tätä oikeaa kantapäätä ensin tänne otteelle hollille, korea jää niin löysäksi, että en saa naulattua sitä muuvia. Tässä minulla purkautuu muutakin kuin pelkästään topattu reitti. Tämä muuvi on todella raskas ranteille ja ensimmäistä kertaa viime syksyn jälkeen pystyn ihan täysillä vääntämään ranteilla ilman, että niihin tulee kipua. Tämä lupailee hyvää tulevaa kevätkiipeilyä ajatellen.